Louekoski oli Harri Holkerin sinipunahallituksessa valtiovarainministerinä tekemässä vuoden 1991 budjettia. Louekoskesta tuli Erkki Liikasen seuraaja 1. maaliskuuta 1990. Ministeri näki tulevan myrskyn merkit, mutta jäi yksin huoliensa kanssa. Esimerkiksi omassa eduskuntaryhmässä, kun selitti tätä taloustilannetta, ei se mennyt perille yhtään. Siellä oli vain semmoista hiljaista juputusta, että taas tämä sama saarna. Valtaosa varmaan Suomen kansasta oli vähän niin kuin pää pensaassa, ajatteli, että toivottavasti tämä nyt ei kuitenkaan niin huonosti mene. Tämä oli niin suuri muutos, tämä valuutan vapautuminen, että pankkimaailma kokonaisuudessaan tästä rakennuksesta viimeiseen kyläpankkiin niin sekosi täysin. Suomen talouden näkymistä varoitettiin jo maaliskuussa 1989. Valtioneuvoston alaisen talousneuvoston laatiman vaihtotaseraportin mukaan Suomi velkaantui huolestuttavalla vauhdilla. Seppo Leppänen oli talousneuvoston pääsihteeri. Hänen raporttiaan pidettiin liian synkkänä. Myöhemmin kävi ilmi, että kiistellyt ennusteet eivät olleet riittävän synkkiä. Ilmeisesti järkytti sitä, että tällaiseen tilanteeseen ei koskaan Suomen kansantaloutta päästetä, että se oltiin niin varmoja, että tätä ei tule tapahtumaan. Tämä oli hallituksen jäsenet esitti tällaista. Vuonna 1987 muodostetun Holkerin hallituksen ulkomaankauppaministerinä toimi kokoomuksen puheenjohtaja Ilkka Suominen. Hän oli paikalla, kun Leppänen esitteli raporttiaan vaihtotaseesta, eli Suomen ulkomailta saamien tulojen ja sinne tehtyjen maksujen erotuksesta. Kun hän esitti sitä raporttia, niin kuuntelin, mä piirustelin vaan lyijykynällä johonkin paperiin edessä, niin ajattelin, että voi piru kun pitkäveteistä. Mutta jälkeenpäin häpesin, kun rupesin ymmärtämään, että noinhan se on, noinhan se kävi, ja miksi me ei uskottu sitä. Mutta ei uskonut kukaan muukaan. Mutta julkisuudessa ei niin kuin isot pojat ei tehnyt minkäänlaista vaikutusta tähän. Saanko muuten kertoa pienen anekdootin siitä piirustelusta? Niin, mitä siinä tuli? Yksi korkea-arvoinen valtion virkamies lahjoitti sen mulle. Se on ripustettu nyt kehystettynä mun kesämökkini makuhuoneen seinällä. Hän oli istunut mun vieressäni ja oli ottanut sen. Että se aina muistuttaa mua siitä Leppäsen raportista. Pääministeri Aho ja valtiovarainministeri Iiro Viinanen esittivät kompromissina vuoden 1989 revalvaation eli markan arvon noston perumista. Se kilpistyi keskuspankkiirien vastustukseen. Tätä purkamista oli pohdittu jo Holkerin sinipunahallituksen aikana. Kai se oli 90 elokuussa menin Holkerin luo ja sanoin, että jos me ei devalvoida, niin perutaan nyt ainakin se revalvaatio, että me yhä edelleen olemme vakaassa, siis me emme luovu vakaasta markasta, mutta me vaan perumme yhden toimenpiteen. Joo. Holkeri ei edes keskustellut mun kanssa, niin siitä se rupesi suunnilleen puhumaan kauniista ilmasta. Hän muutti kokonaan puheenaihetta.